Eläintilan hyvä arki rakentuu toimivasta tautisuojauksesta. Eläintilalla on monenlaista kulkijaa, ihmisiä, eläimiä ja ajoneuvoja. Mukanaan nämä tuovat ja vievät kaikenlaista, joskus tautejakin. Tarttuvat eläintaudit ovat uhka tuotannolle, mutta niitä voidaan torjua tautisuojauksella. Taudin aiheuttajat voivat levitä tilan sisällä ja tilalta toiselle. Leviämisriskiä voi vähentää suunnittelemalla tilalla liikkuminen oikein. Tuotantorakennusten alueella ja rehupihalla on vain tilan toimintaan liittyvää liikennettä. Rehukuljetusten, maitoauton, eläinkuljetusauton tai munaauton kulkureitit pidetään erillään lannan kuljetusreiteistä ja eläinten laidunreiteistä. Opasta kulkureitit ja tautisuojauksen käytännöt kaikille tilalla liikkuville. Muista hyvä hygienia eläinsuojassa. Sisäänkäynnillä on aina tautisulku. Pese kädet ja vaihda tilan tarjoamiin työvaatteisiin ja jalkineisiin. Suunnittele työjärjestys ja hoida taudeille herkimät eläimet ensin. Siirrä saapuvat ja lähtevät eläimet erilliseen lastaustilaan ja varmista etukäteen, että kuljetettavat eläimet ovat terveitä. Torju tauteja levittäviä haittaeläimiä siistimällä ympäristö ja tukkimalla niiden kulkureitit. Asvaltoit tai päällystä piha karkealla soralla. Eläinten raadot välivarastoidaan suljetussa tilassa, etäälle eläinsuojasta ja lähelle yleistä tietä. Tautisuojauksella edistät eläinten ja ihmisten hyvinvointia sekä koko tilan taloudellista turvaa. Katso lisää tautisuojauksesta. luke.fi kautta biosecurity ja